Eli 2,5 vuotta sitten niin aloitettiin tämä projekti sillä, kun tässä meidän vanhassa myllyssä, niin mikä on tässä meidän pihalla jo, niin on säröjä. Lopulta me päädyttiin ratkaisuun, missä käytetään vanhat laakeripukit, voimansiirto, moottori hyödyksi ja vaihdetaan vaan pelkästään vaippa, akseliholkit, päädyt ja totta kai vuoraukset ja parannetaan sitä vanhaa rakennetta. Siinä vaiheessa sitten Metso tuli mukaan tähän kuvioihin ja Metson kanssa lähdettiin yhdessä suunnittelemaan tätä eteenpäin, tätä projektia. Ja nyt ollaan päästy siihen vaiheeseen, että meillä on jo vanha mylly on tässä vaihdettu pois ja uusi mylly on tänään menossa sisälle. Ja jos tämä uusi mylly olisi vaihdettu osina myllyn tuolla jauhimossa, niin se olisi kestänyt 20 ja 30 päivän väliin, noin 24 päivää. Ja tällä lailla kokonaisena vaihettuna se kestää vähän reilu 10 päivää. Päädyttiin sitten tietenkin tähän 10 päivään, koska tämä on iso osa meidän tuotantoa ja jokainen päivä tarkoittaa meille rahaa sitten. Ja tämä oli sitten se asennusmetodi, joka on nyt sujunut tähän mennessä erittäin hyvin. Joo, me on tähän perustettu oma projektitiimi siinä vaiheessa, kun kaupat on tehty ja nyt on siitä tultu jo pitkästi toista vuotta ja nyt on sitten ajankohta, että asennetaan uutta myllyä. Ja meillä on tässä oma tiimi ja muutama urakoitsija sitten mukana ja toteutetaan tämä tosiaan, niin kuin Anssi totesi, niin tässä seisakin aikana noin 10 päivässä tämä myllyn vaihto.